Moikka! Kiva, kun avasit tämän joulukalenterin 9. luukun. Mun nimi on Terhi ja mä olen liikunnanohjaaja Hymyfitistä ja tehdään seuraavaksi jumppa, minkä voit sitten toteuttaa jouluvalmistelujen ohessa ja ottaa siihen kaveriksi oman lapsen tai äidin tai iskän tai vaikka pappas mukaan, niin kaikille sopii tää seuraava jumppa. Eli ota sieltä hyvä seisoma-asento ja lähdetään ensin jouluostoksille. Lähdetään ottaa tehokas polvennosto sieltä. Eli polvi nousee jokaisella askeleella. Sitten jos tulee vähän kiire, niin voidaan lähteä sieltä hyppelemään. Eli polvennostoja hypyn kanssa. Näin saadaan sieltä vähän lämpöä myöskin. Vielä muutamat hyppelyt tai polvennostokävelyt siellä. Ja sitten kun on jouluostokset hoidettu, niin lähdetään puuron keittoon. Lähdetään pyörittelemään sieltä puuroa, ettei pala pohjaa, niin tehdään isot tehokkaat pyöräytykset sinne. Vaihdetaan suuntaa välissä toiseenkin suuntaan. Isoja ympyröitä. Sitten jos se puuro kuitenkin meinaa pohjaa lähteä tarttumaan, tarvitaan vähän reippaammat otteet. Lähdetään tekemään isompaa puurokattilan sekoitusta siellä. Ja vielä vaihdetaan toiseen suuntaan. Hyvä. Näin on saatu puurokin keitettyä ja seuraavaksi sitten pistetään tahti tuikkimaan. Eli ota sieltä hyvä asento toiselle jalalle painopiste. Viedään kädet ylös ja laitetaan sieltä tasapaino käyttöön, eli tahti tuikkimaan ja sitten vaihdetaan sieltä toiselle jalalle. Kokeillaan saadaanko sinnekin tehtyä yhtä iso tähti. Vielä hetken pysyy täällä. Näin. Ja palataan siinä välissä alas, vähän ravistellaan. Sitten seuraavaksi pitäisi saada tähti laitettua kuuseen. Nyt lähdetään kurottaa sinne kättä oikein korkealle. Kurotellaan sinne ylöspäin ja venytetään täällä kylkeä samalla. Muutamat tehokkaat ojennukset sinne vielä kyljelle. Näin. Muistat sitten jouluvalmistelujen ohessa, niin tän jumpan ja tän saa tulla tekemään uudestaankin ihan koska vaan itselle sopii parhaiten. Hyvä. Nyt on saatu tähtikin laitettua sinne kuuseen ja otetaan vielä tärkein liike, eli sieltä lähdetään availemaan rintarankaa. Muutaman kerran siellä pyöristät selkää, viet kädet eteen ja sieltä iso avaus. Vielä viimeinen iso avaus ja sieltä itselle tai jumppakaverille iso halaus ja taputus olkapäähän, että hienosti jumpattu. Ja ei muuta kuin oikein ihana joulunörtusta sinne kaikille. Moikka!